Joko pyörii? Joo. Tällä ajettiin PM:ssä A-finaalitreeni. Hyviä nää GM-akut. Saatana! Lähtiköhän se irti siitä? Käypäs Heikki katsomaan. Pitäis sinne syöttää virtaa, että se mokahtaa. Tää on Harri. Tähän palo muuten taisi vittu kun on kuuma jo. Ei se kovin pitkälle kärsi. Vai se suli irti tuo koko liitin. Oli niissä sitten vähän vielä virtaa. Oli. Otetaan se toinen akku. Ei saatana kun sulla on kiinni tänne. Missä se toinen akku? Siitä pitää se putki saada pikkuisesti. Tää on niinku todella turvallinen. Niin, kerro oikossa se käy. Sä voit sen puottaa ihan siihen. Mä en kyllä sormilla tähän piiloon. Sä voit puottaa sen, älä heitä sitä kun se hajoaa se Tiputtaa vaan alas ja Tiputat sen sitten etemmäksi. Tuli johto poikki! Ei perkele, pitäis olla järeet kaapelit. Kyllä savua oli. Tarvitaan kovemmat kaapelit. Rautanauloja. Saatana. Vittu näistä ei pääse edes eroon. Ne vaan turpoo ja turpoo. Ei pääse eroon noistakaan. Pitäisikö ne heittää johonkin vesiämpäriin?